Isäni kulmassa päät lisää. Siis kokse, Kati Metsäkoivu numero 1, Tuuli Metsäkoivu numero 2. Ykkös ja kakkos sijoitettu tässä turnauksessa. Lievänä ennakkosuosikkina siis. Tappiottomalla taipaleilla. Tervetuloa hyvät suorien lähetyksen ystävät tänne Helsingin Hietaniemen rannalle, jossa pelataan Beach Volleyn SM-osakilpailua vuonna 2022. Ja tässä on kyseessä siis tämän kauden kolmas SM-osakilpailu ja viimeinen osakilpailu ennen sitten pari viikon päästä pelattavia SM-finaaleja. Ja tässä juuri syöttämässä Vilhelmiina Prihti, jolla nyt on tällä kaudella kaikista kahdesta edellisestä osakilpailusta voitot ensimmäisestä Sastamalassa. Ensimmäisessä turnauksessa siis Alisa Vuorisen kanssa ja toisessa tämä turnauksessa voitto tuli Oona Ojalan kanssa, kenen kanssa hän pelaa. Metsäkoivun sisarukset, joilla ensimmäisestä osakilpailusta kolmossia alla ja Kalajoilla he eivät tainneet olla mukana laisinkaan, mutta peli on starttailut tässä ihan. Korpila. Ja ottelu on 1-2. Katja Metsäkoivu syöttää 2-2. Täällä pieniä vielä teknisiä viilauksia tehdään, mutta nyt ollaan jo suorassa lähetyksessä. Ja täällä minun nimeni on Ville-Veikko Savolainen, ja minulla on täällä toisena selostajana, asiantuntijakommentaattorina Henri Tikkanen. Tervetuloa, Henri. Merci beaucoup. Täällä ollaan tänäkin vuonna ja siitä huolimatta. Pelataan Hietsu Openia aika hienossa kelissä taas. Ollaan saatu 22 astetta lämmintä ja aurinko paistaa tänäkin kesänä. Kyllä. Tässä Beach Volley turnauspeleistä ainakin ulkona tässä muutamankin vuoden. Ja nyt on tehnyt sitten Vilhelmiinan parina vahvaa sisääntuloa tänne aivan kansallisen kiertueen huipulle. Tällä kertaa passi siinä lipsahtaa hieman pintaan ja Katja Metsä 4-2. Ja sisko Tuuli valmistautuu syöttämään. Eli Metsäkoivun sisarukset ovat siis tällä hetkellä tuolla Jyrki Nurminen Beach Volley mustan varjon puolella ja täällä Fat Lizard Brewing puolella tällä hetkellä pelaa Prihti Ojala. 5-2. Siinäkin aika paha Ojalalle ja sitä kautta. Tuuli Metsäkoivu jatkaa. Siinä tulee kaksoiskosketus mielestäni ihan paikallaan vihellys siinä. Johonkin se linja on vedettävä. Tällä kertaa se on tossa. Siinä oli pieni kaksoiskosketus Vilhelmiinalla. Eiköhän siinä protestoi. Ei enemmän. Ne tuolla miesten peleissä tulee ne itkupotkuraivarit useimmiten. 6-2. Yllättävän vahva alku Metsäkoivulta. Heillä siis tässä aamulla jo niin sanottu tappiokaavion puolivälierä ottelu pääsystä välierään. Heillä oli vastassa siinä aamun ensimmäisessä pelissä tässä pääkentällä Hietsun paikalliset tähdet Henna Suomalainen ja Noora Kumlander, ja Metsäkoivut olivat kyllä siinä vakuuttavia aamupelissä ja sama meno nyt taitaa jatkua, mutta Vilhelmiina Prihti syöttää. Erittäin hyvä syöttö. Vilhelmiinalla oli vahva kausi tuolla Yhdysvaltain yliopisto turnauksessa. Hän pelasi siellä ihan kärkipareissa ja taisi olla siinä kakkosjoukkueessa torjujaa. Ja todella vahva kausi siellä Loyola Marymountin yliopistossa. Seuraava kuitenkin leveäksi ja 7-4. Hienoisessa johdossa tässä Metsäkoivut menevät kohti ensimmäistä teknistä aikalisää. Ja
Katja Metsäkoivu. Katsotaanko Oona Ojala siellä se kohde vai kokeillaanko Vilhelminaa. Tällä kertaa Vilhelmina hakee ton keskipallon, mutta nosto ei ole aivan kupissa. Mutta lyönti riittää kyllä tonne. Pystyy taittamaan vahvan lyönnin tonne rajapuolelle, vaikka siellä Katja yritti torjuntaa myös sinne rakentaa. Erittäin hyvin Oona Ojala paikkaa siinä passilla. Oli vähän kiilautuva nosto tuonne verkolle ja jonkun pienestä liikkeestä passaamaan, mutta erittäin taitavasti. Oona Ojalan syöttää. Painostetaan tällä kertaa Tuuli Metsäkoivua. Hyvä hihapassi siihen. Ja mahtava katti sinne viistoon Tuulilta. Ei siinä ole Oonalla mitään mahdollista tuota hakea. Erittäin hienosti laittaa sinne. Hyvinkin jyrkkään. Teknisesti myöskin hyvin haastava suoritus kyseessä. Tuuli Metsäkoivu. Hieno puolustus ja siinä aika aikaisessa vaiheessa sitten Vilhelmina pakittaa pois verkolta ja Tuuli katsoo tyhjän paikan ja laittaa sen pommin varmasti sinne. 9-5. Tuuli Metsäkoivu jatkaa. Hieman tuossa Vilhelmina ja Oona näyttävät vaihtelevan noita vastaanottopuolia. Eli välillä Vilhelmina on tuolla kakkospuolella ja välillä Oona. Vilhelmina tällä kertaa syöttämään. Tuuli Metsäkoivu varmaa työskentelyä. Saa valtaosan syötöistä, mutta on saadaan ollut jäätävän varmaa tässä, eli oma vastaanotto hyökkääminen on ollut erittäin hyvällä tasolla erään alussa. Ja siitä kiitoksena 10.16 Katja Metsäkoivu syöttämässä. Ja tuttua rataa mennään, Oona painostetaan. Hyvä viistotsekki, mutta Tuuli lukee sen. Sen jälkeen täydellinen passi Katjalta, vähän helpokko Tuulilta sen jälkeen. Oona pistää hienosti tuonne jyrkkään viistoon tuon pallon jo toisen kerran vähän ajan sisälleen. Astelee itse syöttämään. 70 tilanteessa mennään. Metsäkoivulla kuitenkin kohtuullisen tukeva johtoasetelma ensimmäistä erästä, ehkä jopa hiukan yllättäen. Aika tasaväkisestä joukkueesta tässä puhutaan. Oona Ojala jatkaa. 70. Tällä kertaa Katjalle ja vaikeuksia on. Hieman siinä Katja miettii, että onko tämä sisällä vai ulkona ja lopulta se pallo jää sitten kokonaan nostamatta. Ja Metsäkoivut jatkavat vahvaa side-out pelaamista yhden harjoitus kerran jälkeen. 11-8. Ja Katja Metsäkoivu syöttämään. Tosiaan Oona Ojala teki comebackin tuolla Kalajoen turnauksessa ja sieltä tosiaan suoraan sanotaan, että pienoisten vaikeuksien jälkeen pelasivat itsensä Vilhelmina Prihdin kanssa voittoon. Siellä oli lupaava junioripari Mäenpää Hirvonen finaalissa vastassa ja se meni 2-1 se peli. Erittäin hyvin Vilhelmina Prihti paikkaa siinä ja laittaa pallon toisesta tuonne takakulmaan. Nyt. Mennään viimeistä palloa ennen tekstistä aika lisää. Vilhelmina Prihti syöttämään. Tilanne 9-11. Viistomerkkiä siellä Vilhelmina näyttää ja ottaakin pallon kiinni. Pallo tulee kuitenkin verkon yli.
Oona pääsee passaamaan. Hieman pieni passi, mutta Vilhelmina hyvin kääntää sen tsekin sinne rajaan, eikä katse siihen yllä. Eli mennään tekniselle aikalisälle tilanteessa 10-11 Brihdin ja Ojalan pisteet ensin mainittuna. Ja siellä Hietsu Beats Volle on jälleen kerran tehnyt. Tässä pitää sen verran omaakin häntää nostaa, että taas kerran tehty hienot kentät tänne Hietaniemen rantaan. Ja talkoilaiset pitää ne myös mahtavasti kunnossa. Ja varmasti näille aikamme gladiaattoreille on areena kohdillaan. Ja yllättävän hyvin tänne on porukkaakin jo löytänyt. Että tässä otettiin hieman myöhäisemmällä lähdöllä tämä aamupelit, niin selvästi yleisö on löytänyt tuolta kaivohuoneelta ja muista illanviettopaikoista, niin tänne Hietaniemen rantaan seuraamaan näitä tiukkoja loppuotteluja ja semifinaaleja. Josta viimeisimpänä Vili Topio astelee siellä. Hieman puhaltelee siinä vielä. Olisiko se matoliike siellä kaivohuoneen lattialla kuitenkin sitten ottanut energiaa sen verran, että pelko varmasti toi muumilimonaadi auttaa, mikä tuossa kädessä roikkuu. Kyllä. Tähänkin tautiin. Ja peli on jälleen käynnissä. Hieman siinä vaikeuksia Metsäkoivolla saidautin, eli vastaanottohyökkäyksen tekemisessä, mutta lopulta Oona Ojala laittaa jatkopallon aika helpossa paikassa verkkoon. Joo, siinä Metsäkoivut saa niin sanotusti ilmaisen pisteen 12-10. Siinä nyt on Ojala Brihti saanut jo vähän otetta peliin, että nyt on pikkusen tullut takamatkalta jo lähemmäksi, mutta vielä 2 pistettä on eroa. Katja syöttää ja Oonaa painostetaan. Hyvin kuitenkin nousee, hieno passi Vilhelminalta, pakitus Katjalta ja hieno puolustus Tuulilta, kuten myös Oonalta. Nyt tulee poukki suoraan syliin ja taisi osua torjuntaan, joutuu laittamaan pallo yli. Katsotaan mitä Tuuli keksii tässä tilanteessa. Laittaa lyhyen poukin rajaan ja siihen Oona ei millään ehdi. Eli 13-10. Jälleen tulee oma piste sieltä. Ja siinä tässä hidastuksessa näemme hyvin kuinka Tuuli katsoo paikan sieltä rajasta. Ja Katja Metsäkoivu jatkaa syöttöjä. Aivan sinne rajan tuntumaan. Oona nostaa hyvin ja hieman Vilhelmina lähtee vaikeasta paikasta hyökkäämään. Ja ei osu tällä kertaa lapaseen tuo pallo, vaan kimpoa pitkäksi. 14-10. Joo, siinä Oona vastaanotto oli aika hyvinkin suoraan linjassa suhteessa nostokohtaan, mutta Vilhelminan näkökulmasta se oli kyllä oikeakätiselle pelaajalle aika vaikea lyötävä. Kyllä sitä ehkä passin olisi voinut taiteilla. Tälläkin kertaa tulee ratkaisu toisesta, eikä sekään jää. Tuuli hakee sen nyt, passi on hieman lähellä. Ja Tuuli poukkaa sen sinne aivan takarajan tuntumaan. Tämän pisteen arkkitehti, loistava pallonluku sieltä. 15-10. Pientä yllätyksen makua on tässä ilmassa. Tokikaan tämä on vasta toinen turnaus Brihti Ojalalle tänä vuonna. Ja Oona Ojalalle moneen vuoteen toinen turnaus, niin tässä tietysti heittelyäkin voi olla, mutta tähän asti he ovat ilman erätappiota selvittäneet tiensä tähän välierään. Eli sikäli tämä on pieni yllätys tässä rakentumassa. Oona Ojala syöttämään. 11-15. Tällä kertaa Tuuli murtuu siinä paineen alla. Aika hyvä passi. OK nosto. Ei mitään ihmeellistä, mutta tällä kertaa ratkaisu jää puoleen verkkoon. Olisiko siinä mennyt hyppy läpi tai jotain mystistä tapahtunut, kuoppaan kävelyä tai, mutta näytti aika helpolta suoritukselta, mutta jokin meni pieleen pahasti tällä kertaa. 12-15 on ajalla jatkaa. Tuulia painostetaan taas. Aika vahvalla levityksellä tulee sinne laitaan. No, passi on aika stabiili, aivan siinä samassa paikkaa kuin äskenkin, mutta tällä kertaa pallo ruutuun.
vaikea hakea, kun siinä joskus voi miettiä, että menekö se kaverin puolelle vai omalle. Hyvä tiputus siihen etukentälle. Ja Tuuli Metsäkoivu syöttää. Jälleen kerran Prihti tekee, tällä kertaa on parempi paikka hyökätä toisesta ja ei vaan osu aivan lapaan. Kyllä Vilhelminan hyökkäykset lähtevät erittäin korkealta, mutta tällä kertaa pallo ei painu alaspäin, vaan nousee hieman vielä lisää korkeutta siinä. 17-12. Kyllä tässä pitää aikamoinen loppukiri Prihti Ojalan rakentaa, mikäli meinaa vielä tähän erään mukaan. Tuuli syöttää jälleen. Sama story nyt tällä kertaa noin passiksi kuitenkin. Kai heikko passi valitettavasti Vilhelminalta. Tässä selvästi näkyy, että Metsäkoivut ovat löytävässä sitä kauden parasta peliä. Taas täällä Hietsussa, niin kuin viime vuonnakin, heitä erittäin vahva turnaus täällä Hietsun hiekoilla. Ja Prihti ja Ojala ovat pakotettuja aika lisää siellä. Nyt mehän mietitään, miten toi nosto on vielä ihan jollain tavalla ok, mutta passipeliä pitäisi saada parannettua tai sitten sitä toisesta hyökkäyspeliä. Joo, ja ehkä pitäisi luottaa siihen kaveriin kuitenkin. Tuossa mun mielestä Oona on saidautanut varsin hyvin, että ainoastaan parilla pikkupakituksella tuossa Metsäkoivut sai sitä otetta siitä saidautista sen jälkeen. Musta Prihti ehkä vähän turhaan lähti hötkyilemään niillä omilla toisilla suorituksilla. Niitähän tunnetusti saa tehdä niin kauan, kun niissä onnistuu. Se on juuri näin, mutta tässä nyt viimeiset 4 on jäänyt joko eloon tai suoria, olisiko jo 2 tai 3 suoraa virhettä niistä. Niin prosentit eivät ole kovin hyvät, mutta peli on vasta alussa. Beach volley-otteluhan tunnetusti alkaa vasta niin kuin peli alkaa oikeasti vasta siinä toisessa erässä, sitten ruvetaan katsomaan, että kenelle se kanttirauta pitää. Juuri näin. Ei tässä vielä kuuluteta kirkossa mitään. Ei, mutta pakko sanoa, että Metsäkoivut on kyllä hyvin vahva erä ollut ja vähillä virheillä on menty. Joo, hyvin stabiilia peliä. Katsotaan, mitä Prihti ja Ojala ovat tauon aikana juonineet. Vastaanotto on hyvä. Hyvin Tuuli juoksee tuon Rajatsekin kiinni ja hyökkäys keskelle kenttää. Tuo ei jää. Hieno passi siinä Vilhelminalta ja lyhyt putti sinne rajalle. Tästä hieman lyöntipeli nyt tällä kertaa uupuu. Ei edes Vilhelmina siitä pysty lyömään. Aika tsekki voittoista peliä. Että kyllä. Tässä Hietsussa nyt on tunnetusti ei mitkään aivan upottavin juoksuhiekka ole. Että tästä periaatteessa pitäisi pystyä kyllä latomaan palloa alaskin päin. Ei missään nimessä ole. On kuitenkin kohtuullisen kova kenttä. Ja täällä on hyvät olosuhteet siinäkin mielessä. Että on lämpöä riittää. Se ei luita riko tänäänkään. Ja tuulta ei ole juuri nimeksikään ehkä muutama metri sekunnissa. Ei pitäisi paljon vaikuttaa tuohon peliin puoli eikä toisin. Juuri näin. Tuossa pari edellistä päivää on ollut paljon kovempikin tuuli. Että tällä kertaa näyttäisi, että tuo pohjoistuuli on leppynyt ja hieman lämpimämpää ilmaa tänne myös Hietaniemen rannalle saadaan tänään. Hieno hyökkäys siinä torjunnan käsistä Katja Metsäkoivulta leveäksi. 19-13. Alamme lähestyä näitä aivan erän ratkaisuhetkiä. Nyt on viimeiset hetket vielä Prihti Ojalalla löytää se uusi vaihde tähän erään, tai sitten se jää seuraavan erän puolelle. Hieman jää Oonan nosto taakse ja vaikeasta paikasta joutuu hyökkäämään. Se ei jää. Jälleen kerran tuuli tiputtaa siihen lyhyen siihen rajalle. Tuo viistomerkki ja viistopakitus ei tuohon oikein toimi, jos tuuli näkee tuon, niin se on melko lailla varma piste. Erittäin hyvin tuuli käyttää koko kenttää hyödykseen ja laittaa tuon lyhyen tsekin tuohon etukulmaan ja siitä eräpalloa Katja Metsäkoivu syöttämään. Lyhyttä tällä kertaa Vilhelminalle. Oona hakee ihan hyvän passin ja vetää viistoon. Nyt tulee sitä lyöntiä, mitä tässä on hieman kaipailtu. Että kyllä Vilhelminan pitää noin pallot lyödä kovaa ruutua eikä miettiä liikaa siinä, että onko tämä nyt toinen vai kolmas kosketus, vaan kun paikka on, niin antaa käden laulaa. Juuri näin. Oona Ojala syöttämään, mutta vastustajalla on tosiaan 7 eräpalloa tässä, että hieman tällä
nykyisellä pistelaskulla vaikea tästä on nousta, ja eikä siitä mitään tule, vaan hieno tsekki sinne viistoon. Metsäkoivut ottavat ensimmäisen erän 21-13. Tässä nähdään, syöttö menee Katjalle ja Tuuli kaivaa kuitenkin hienon passin siitä pystyyn, ja Katja näkee kentän hyvin, malttaa ei mene alle ja laittaa hienon tsekin sinne viistoon. Ensimmäinen erä siis takana, ja katsotaan miten tämä peli lähtee kehittymään. Tässä tosiaan hieman ennakkosuosikkina tähän peliin lähteneet Brihti Ojala ovat olleet yllättävän pehmeitä, ja Metsäkoivut ovat saaneet hyvän lämmön siinä aamun ensimmäisessä pelissä, ja niillä lämmöillä tässä tämä ensimmäinen erä tuli, mutta katsotaan jatkuuko tämä rallattelu loppuun asti vai nousivatko Brihti ja Ojala mukaan otteluun. Joka päivä on kuvaa tarjolla. Toinen erä on valmiina starttaamaan. Mennään Hietsu Openin pääpäivää. Tuli niin sanotusti body shot. Siitä ensimmäistä Katja Metsäkoivu yrittää väistää tuota syöttöä, mutta osuu niin sanotusti reisille. Virhunen Brihti jatkaa syöttämistä. Siellä pientä häslinkiä tuolla sähköisessä pöytäkirjassa ilmeisesti, ja odotellaan se vielä kuntoon. Ja Vilhelmina pääsee sen jälkeen syöttämään. Katsotaan, miten tämä mäkihyöpystä tuttu odottelu tuolla orrella, niin miten se Vilhelminalle sopii. Päätuomari Jussi Kahassinen antanee kohta lähtöluvan. Hän on kyllä hyvin samannäköinen kuin Jussi Hätinen, mutta tällä kertaa hän on Jukka Hassinen, ja nyt pakko mainita harvinainen vieras tänä kesänä Hietsussa. Boris Korsov on saapunut seuraamaan pelejä. Boris on Hietsu Beach Volleyn vanhimpia viikkokisapelaajia, mutta tänä vuonna miestä ei ole vielä näkynyt. Pitää käydä kyselemässä miehen kuulumiset tässä, jos vaan seurassohommilta ehtii. Että Boris on kyllä ikoninen näky tuolla pelihommissa. Tuuli Metsäkoivu 1-1. Oonalle Vilhelmille tällä kertaa syöttö, ja hyvä rajatsekki sieltä yli. Ilmeisesti liian helposti tuli tuo ensimmäinen erä Oonalta, niin kokeillaan vielä Vilhelmiinaa, mutta tosiaan hieman vaihtelevat puolia. Tässä ei kyllä sinällään voi tuulella ainakaan sitä vastaattopuolen vaihtelua perustella, että tässä on kyllä niin tyyni keli, että ei voi sanoa, että niin kuin olisi täällä rannan puolella sen helpompi juurikaan nostaa. Että nimenomaan juuri näin, ja tällä kertaa Katjaa painostetaan. Leveäksi aivan hitusti menee. Aika hyvä paikka siinä oli, mutta pikkasen kaartuu 10 senttiä rajan väärälle puolelle, ja Oona Ojala jatkaa. Ja nyt Brihti Ojalalta vahva aloitus tähän erään. 3-1 Katjalle mennään edelleenkin. Hieno pakitus siinä Vilhelmiinalta, katsoo silmiin Katjaa, ja Katja häkeltyy tästä ja laittaa pallon verkkoon. 4-1. Nyt Brihti Ojala on tullut sillä niin kuuluisella tiikerin silmällä tähän toiseen erään. Ja näyttäisi, että Metsäkoivut ovat hieman jääneet telineisiin taas vastavuoroisesti tässä toisessa erässä. Hieman lähellä on passi. Siinä on Vilhelmina kyllä kiinni tuossa pallossa, ja siitä ei yli mennä. Kainalasta olisi pieni mahdollisuus ehkä ollut puikata, mutta katsotaanpa tästä vielä uusintana tuo tilanne. Pallo ajautuu sinne lähelle verkkoon, ja Vilhelmilla on kyllä sen verran hyvä tuo ulottuvuus, että hän on kyllä erittäin hyvin mennyt eteenpäin tuolla kerta kaikkiaan Yhdysvaltain vuosina täällä. Ja uudestaan. Kyllä hän oli erittäin hyvä pelaaja viime talvenakin, mutta kyllä tuollainen niin päivittäinen treenaaminen, niin kyllä se jossain selvästi näkyy. Että näkyy selkeästi, ja tässä naisille ei ehkä niin tyypillistä torjuntastrategiaa myöskin esittelee, että ottaa tämmöisiä heittotorjuntoja, että hyppää siitä keskeltä rajaa, ja tällaiset suoritukset vaatii kyllä nimenomaan sitä ulottuvuutta, mitä häntä näyttää löytyvän erinomaisen paljon. Paha syöttö siinä Oona Ojalalta, ja Katja Metsäkoivu on edelleen vaikeuksissa.
yrittää siinä ehkä huono toisesta paikkaa Wilhelminalle, mutta tällä kertaa tuo Fantech ylänauha antaa sen verran periksi, että piste tulee Brihti Ojalalle. Ja 7-1 ja metsäkouvut ovat pakotettuja aikalisää. Vahva alku Ojala Brihtille tähän toiseen erään ja silloin kun se pomppii, niin se pomppii. Ja 6 pisteen etumatka. Voisipa luokitella turvallisen tuntuiseksi. On pakotettu ja ottamaan aika lisää. Ja tässä nähdään, että ensiluokkaista lanaustyöskentelyä myöskin Hietaniemen rannassa. Meillä on hieno talkooväki tänään viikonloppuna hoitamassa näitä arjen askareita. Ja tässäkin pienen tauon aikana käydään noin sivuvivat läpi ja sitten myös tuosta keskeltä lanataan. Että pelialue pysyy tasaisena ja siellä ei mitään ylimääräisiä kuoppia tuossa verkon alla etenkään ole, että siellä alas tulisi mihinkään kovinkaan pahan kuoppaan. Sami Isomäki siinä vielä viimeiset höyläykset ja aletaan olla valmiita takaisin pelin tuoksinaan. 7-1 siis, Brihti Vuorinen tullut todellakin tulisesti tähän toiseen erään. Oona Ojala jatkaa syöttöjä. Tosiaan Oona tuossa muutama vuosi sitten pelasi Emma Tennosen kanssa ja hätytteli tätä ihan kansallista kärkeä silloinkin, mutta nyt on kyllä tehnyt erittäin vahvan comebackin. Toki tuo Wilhelminan vahva presence tuossa parina niin auttaa varmasti häntä ja häntä, mutta ei häneltä mitään pois. 8-1. Hyvä syöttö siinäkin. Ja Wilhelminalta 3. torjunta tähän erään. Ainakin 3, joo. Ja vasta 9 palloa pelattu, niin se on jo aika paljon. Hyvin siinä on hajulla, mutta tällä kertaa aivan niukasti pallo pääsee puikkaamaan siitä ulos. Tässä vielä uusintana. Pallo kenttään, Katja Metsäkoivu. 2-8. Metsäkoivut hakevat tästä nyt uutta, otan varsinaista alkua tähän erään, koska tämä on ollut hieman heidän kaltaan surullinen lähtö hienon ensimmäisen erän voiton jälkeen. Mutta ei se lähde. Painetilanteessa syöttö menee verkkoon ja tilanne on 9-2. Hehkuttaa, mutta ei starttaa vielä. 9-2. Wilhelmina Brihti syöttämään. Okei, siinä Wilhelmina lyhyttä syöttöä Katjalle, mutta tällä kertaa sekin jää ylänauhaa. Nyt 3-9 tarjotaan Metsäkouvulle mahdollisuutta takaisin peliin. Tuuli syöttämään ja veikkaisin, että siellä Oona on kohteena. Ainakin sillä tavalla Tuuli tuota rintamasuuntaa kääntää ja sinnehän se pallo tulee aivan takarajan tarkkaan kohti. Oona saa kuitenkin pallon peliä ja lähtee painamaan viistoon. Siinä on rättipalloksi tuomitaan tämä. Tässä olisi hauska nähdä nyt hidastus tästä tilanteesta takakamerasta, että mitä siinä tapahtuu. Nyt pääsemme sen tässä seuraamaan, mikä onko näillä huudoilla katetta. Kyllä se näyttäisi, että se saattaisi jopa käsikin osua. Joo, näyttää, että se pallo osuu ensin siihen verkkonauhaan ja siitä ehkä kimmahtaa sitten torjuntaa, mutta tietenkin aika vaikea tilanne tuomaristolle nähdä. Kyllä siinä Jukalla hyvä paikka on, mutta noi on semmosia vaikeita tilanteita viheltää nopeassa paikassa. 10-4. Edelleen Brihti Ojala komennossa mennään tätä toista erää. Oona Ojala astelee syöttämään. 6 pistettä eroa. Kohtuullisen turvallisen tuntuisesti toistaiseksi, mutta mitä vaan voi tietenkin vielä tapahtua. Katjaa painostetaan. Nousee vähän pintaan. Tuuli kyllä hyvin paikkaa passilla. Palloralli kuitenkin jatkuu. Näin Tuulille. Oona hyvin haistaa sen rajat. Sekin ehkä ihan parasta rytmistä päässyt tuuli siinä hyökkäämään. Ja erittäin hieno viistotsekki suoritus Oona Ojalalta. 11-4. Beachball, jossa nähdään tällaista kahta päätyyppiä hyökkäyratkaisuissa, tästä kovaa lyöntiä ja sitten tämmöistä niin sanottua
tsekkilyöntiä, joita rullaillaan vähän hitaammin ja tarkemmin sitten erilaisiin paikkoihin. Ja sitten jos on riittävän hyvää, niin pystyy sen myös ihanlyönnillä tai sormilyönnilläkin päättämään, mutta harvemmin nähtyjä näissä karkeloissa. Viisi 11 Katja Metsäkoivu. Koivu syöttämään. Oona Ojala tällä kertaa tuolla nelospuolella nostamassa. Saa hyvän passin ja lähtee tsekkaamaan viistoon. Todella ihmettelen tosiaan, että he vaihtavat tuota puolta. Oona pelaa niin kuin tällä niin sanotusta Fat Lizardin kulmauksen puolella. Hän pelaa yleensä kakkospuolta ja nyt tuolla toisella puolella, eli niin sanotussa Jyrki Nurminen beachvolley puolella, niin siellä pelaa sitten tuota nelospuolta enemmän. Toki nyt vaihtoi yhden virheen jälkeen heti puolta ja sieltä se toimii syöttövirhe Metsäkoivulta ja tilanne on 12-6. Joo, ja tekin tuntuu, että on ehkä vähän paremmin vielä tuolla kakkospuolella tullut noita onnistumisia tässä pelissä. Joo, semmoinen kuva itsellekin on, että ehkä pitäisin sen puolen siitä ja siinä sitten Vilhelmilla jäisi se toisesta hyökkäys myös nelospuolelta helpommin optioksi, jos sellainen paikka tulee. Tällä kertaa helppo pallo Vilhelminalle. Hieman matala passi, mutta Vilhelmina saa sen aika hyvin hyökättyä. Katja taistelee, mutta ei tuo nyrkin lyönti ei aivan riitä pallon saattamista verkon yli. Ja tilanne on 13-6. Kyllä tässä nyt tiukasti Brihte Ojala haluaa viedä tämän kolmanteen erään tämän ottelun. Vilhelmina Brihti syöttämässä. Katja painostetaan, vähän nousee sivuun. Hyvä passi kuitenkin tuulelta. Riittävä suoritus hyvin. Todella lyhyt tiputus siihen aivan Vilhelmina Brihtin selän taakse. Ja ei aivan Brihti pysty sitä palloa kontrolloimaan sillä tavalla, että saisi sen pelin mukaan. Tuuli Metsäkoivu katsoo siellä, missä Oona tällä kertaa on. Ja menee ristikulmaan ja lähtee valmistautumaan syöttöön. Nyt kääntyy. Meidäsi on sanonut, että kääntyy hieman liikaa, että ihan tuo voi olla. Palloralli jatkuu, passi on pinnassa, Tuuli saa sen, mutta
Tää on riittävän paha. Kyllä. Hyvin toimittaa sinne aivan takaviivalle ja tällä kertaa Tuuli ei pysty kontrolloimaan tuota palloa. Tässä nähdään vielä tilanne. Poukki siitä hieman pintapassista ja Tuuli päättää pelata sen ja ehkä se kentässä olisi ollutkin. Erittäin hieno pouki. Suorastaan Henna suomalaistyyppinen ratkaisu tuonne takakulmaan ja siitä palkintona piste 4 pistettä eroa 14-10. Hieman laita passia siinä metsäkoivut kokeilevat tällä kertaa, se ei tuota tulosta. Nyt tulee lyhyt viistopouki siinä Oonalta. Katte lähtee pistämään pallon suoraan yli. Näytti kyllä, että se ei torjuntaan osunut, että sikäli olisi voinut jopa passiakin tarjota. Nyt passi kaatuu nelospuolta hieman yli. Näytti siltä, että Tuuli ei sitä odottanut, sitä kaadettua passia tällä kertaa. Mutta hoitaa hienosti tuonne viistoon pallon. Näkee vielä kentän ja pystyy laittamaan sinne tyhjään paikkaan. Erittäin hieno suoritus Tuulilta. Siinä nähtiin hienoja juoksuja kyllä puolustajilta molemmin puolin. Pientä hämäämistäkin havaittavissa ja siitä palkintona 11.3 pisteen ero. 11.14. Nyt on paikka kaventaa lisää. Laittaa tällä kertaa suoraan siihen. Suoraan Oona alla ja käsiään Oona tarjoilee siitä hienon paikan Wilhelminalle. Ja se on bum bum. Katsokaa, tästä nähdään. Ensin Katjan hyökkäys ja Oona poimisen kuin Marjan ja Wilhelmina on hyvässä rytmissä siinä keskellä ja painaa pallon kenttään. Erittäin tärkeä piste myöskin henkisesti Brihti Ojalalle. Ero pysyy 4 pisteessä ja mennään kuitenkin tästä viimeistä kvartteria toisesta erästä. Alkaa niin sanotusti takakaarteessa olla ja alkaa loppusuora häämöttää. Nimenomaan. Erittäin paha lyhyt syöttö siinä Wilhelminalta. Katja hakee sen kyllä hyvin ja laittaa pallon tuohon keskelle kenttä tsekkinä. Sen Oona hakee, mutta ei pääse oikein hyökkäämään. Katsotaan mitä metsäkoivut keksivät. Poukki tulee ja pysyy juuri ja juuri kentässä. 12-15. Erittäin hyvä suoritus. Tässä nähdään kuinka Tuuli käy hakemassa ja Katja lähtee heti hyökkäämään ja kääntää sen sinne samalle rajalle, mistä pallo käytiin, mistä Tuuli sen kävi nostamassa. 12-15. Tämä erä ei ole vielä taputeltu niin kuin tuossa aivan alussa näytti. Tällä kertaa Wilhelminalle syöttö keskellä kenttää. Todella korkealta poukkia. Ei siihen, ei yllä Katja eikä yllä Tuuli siihen, että se menee Katjan yli, mutta sen verran paljon kuitenkin alaspäin, että tulee siihen ole mahdollisuutta. Tässä vielä kerran. On ajalla syöttämään. Mennään tilannetta 16-12 toisen erän etusuoralle siitä saavuttaneen. Siellä nyt tulee pientä kalabaliikkia. Itsekin katsoin kyllä, että se oli se viivalla ollut se pallo. Täällä meillä on se hyvä puoli, että me pystymme katsomaan sen hidastuksesta vielä uudestaan. Aivan toi takakamera nyt se ei aivan parhaalla tavalla näytä sitä, mutta kyllä se tässä live-kuvassa siinä alanauha jää juuri viivan kohdalle, mutta se sivukamera näyttää sen. Kyllä se näytti viivalta. Nyt kun katsoo tuon hidastuksen, niin se näytti kyllä pitkältä. Mutta tällaista se on. Urheilussa on kaikki mahdollista. Tällä kertaa syötty virhe 13-7. Ja Katja ja Tuuli, katsotaan ovatko he sydämistyneet tuosta mielestään kokemastaan vääryydestä. Ja vieläkö tässä se viimeinen kiri saadaan siinä loppusuoralla aukeamaan. 13-17. Ei. 1,5 metriä leveä syöttö tähän paikkaan. Näki tuosta pallon lentoradasta, että se ei ollut kovin puhdas osuma käteen tällä kertaa. 18-13. Brihti Ojalalla vahva ote toisen erän voitosta. 3 pistettä vielä vaatii. Tässä tiukasti ollaan siis menossa kohti ratkaisevaa kolmatta erää, joka siis pelattaisiin 15 pisteeseen, jos sinne mennään. Aivan. Tuuli hakee lyhyttä poukia siihen keskelle kenttään, mutta tällä kertaa se jää lyhyeksi. Kyllä tämä nyt vahvasti näyttää siltä, että pääsemme kohta keskittymään siihen kolmanteen erään. 19 pisteen. Wilhelmina Brihti syöttää. Ai, siinä. Yes!
Tanssii kuin perhonen ja iskee kuin Ampiainen, niin miten se sanonta menee? Juuri näin. Puhuitko tuomari Hassisesta? Hän nimittäin näki sieltä verkkovirheen. Näin vielä. Näin verkkovirheen vielä. Kyllä. Aika kova. Mutta ei sieltä kyllä protestia tule. Ei tule protestia, että kyllä sinä taisi Vilhelmiinalla osua verkkoon jossain vaiheessa siinä. Ei siinä protestia nyt lähdetä virittämään. Katsotaan vielä uudestaan tämä tilanne. Tässähän hienosti heittää sinne viistoon käden, mutta siinä pieni heilahdus kyllä on selvästi alas tullessa. Että kyllä siinä nyt on päästy vihdoinkin tähän kahden tuomarin protokollaan tässä välierävaiheessa, niin kyllä nämä verkkovirheet yleensä saadaan aika hyvin, mutta siellä ilmeisesti Kirri ehti jo napauttaa pisteen toiseen suuntaan. Oli niin näyttävä torjunta ja nopeasti painettiin pallon hiekkaan, että Emme heitä siitä syytä, mutta siinä pieni kankevuus tuossa softassa ehkä sitten, kun korjataan virhettä, niin saattaa hieman olla, mutta Jaana Rasinen, jos kuka pystyy tämänkin ongelman ratkaisemaan siellä, Krista Tikkanen apunaan. Kirjanpidosta vastaava. Uskoisin, että aivan kohta päästään peliin takaisin. 14-19. Joo, kannustuksia sinne Kirrin pöydän suuntaan. Meitä talkoisten loistavaa työtä tässä lähemmäksi 100 000 HBV-läistä, jotka mahdollistaa tämän turnauksen. Hieman siellä nyt vielä näppäillään ja tsuippaillaan ja duippaillaan. Taitaa backspace puuttua tuosta sovelluksesta tai jotain muuta vastaavaa. Mennäänkö nyt paperille tää erän loppu sitten? Vaikuttaa siltä, että nyt tää niin sanottuun manuaaliseen kirjanpitoon kahdennus puuttuu, mutta siitä huolimatta peli on valmis jatkoon. Onko lohkoketju nyt rikkoutunut tässä vai mitä tässä tapahtuu? Voi olla, että tää ei ole automatisoitu ihan loppuun asti tällä kertaa, mutta siinä on Metsäkoululla paikka kaventaa. Lyhyttä tsekkiä Katja hakee, mutta Oona lukee sen ja laittaa tsekin sinne viistoon. Vaikea paikka, mutta Tuuli saa pallon vielä peliin, mutta Katja ehkä hieman ennakoi ja jotenkin pelaa itsensä ulos tuossa tilanteessa. Tuossa olisi vaikka pouki riittänyt takakulmaan. Eräpallo. Sitä syöttämään Oona Ojala. Yleisö laittaa kättä yhteen. Oona lähtee keskittymään syöttöön ja verkkoonhan se napsahtaa. Vaihdetaan ainakin vielä kerran puolia tilanteessa 15-20. Mikään ei toki ole mahdotonta. Tuosta miesten puolivälin erässäkin nähtiin vastaava tilanne, jossa Manniset pelasivat Tuomela Peltosta vastaan ja olivat tappiolla 15-20, mutta 7 peräkkäisellä pisteellä pystyivät vielä kääntämään ensimmäisen erän edukseen. Se oli aika harvinaislaatuinen erän loppu, mikä siinä nähtiin, mutta tällä kertaa näin ei kuitenkaan. Ei. Siinäkin pelissä taisi lopulta sitten se ensimmäisen erän hävinnyt kuitenkin voittaa ottelun vielä. Kyllä näin kävi. Mutta tässä mennään aivan kohta hetken kuluttua. Tässä hieman arvotaan vielä ja en tiedä selvitelläänkö vielä pöytäkirjaakin hetki, mutta ensin tehdään arvonta ja sitten muutaman 3 minuutin päästä aloitetaan taas uusi erä. Oletko auttanut kirureita? Kiitos Helmi salaisesta arkistasi. Thank you.
Lieksu Open. Naisten finaalipaikka. Seuraavan 15 pisteen voittajan palkinnoksi on tuleva finaalipaikka Lieksu Open 2022. SM. Kolmas erä alkaa olla valmis. Tässä aletaan nyt ratkomaan ensimmäistä finalistia vuodelle 2022 Hietso Open-turnauksessa. Täällä syöttämässä Wilhelmina Prihti. Metsävoima aloittavat pisteet tehtailun. 1-0. Siinä nähdään tuulta taitava suoritus tonne rajaan hallitusti. Ja 1-1. Oona ovella syöttää. 1-1 ja 1-1 on myös erät. Toisin kuin tuossa grafiikassa tällä hetkellä näkyy, mutta kolmatta erää siis pelataan. Onajolan passi on hyvä ja menee Hansisen seulasta läpi. Se on keskellä kenttää. Wilhelmina Prihtin tarkka tsekki. 2-1. Ei jää tällä kertaa siihen tohtorin tarkkaan sihtiin. Hyvä passihan siinä oli kysymyksessä ja erittäin hyvin. Wilhelmina Prihtisen sinne taakse keskelle puttaa. Ja 2-1 Onajala jatkaa syöttöruudussa. Tarkkaa ja kovaa yrittää, mutta toinen siitä tangentista kärsii valitettavasti. Pallo pitkäksi noin puoli metriä. Tilanne 2-2. Katsotaan, minkälaisella syötöllä Katja lähtee sinne rajan puolelle Oonalle. Hieman helppo pouki siinä Wilhelminalta suoraan tuulin käsiin, mutta Katja ehtii kuin ehtiikin verkkoon tässä tilanteessa. Ja vaihdetaan puolia. Tilanteessa 3-2. Tämä kolmas erä siis pelataan kahden pisteen erolla 15 pisteeseen. Ja vaihdetaan puolia 5 pisteen välein, kun tuossa kahdessa ensimmäisessä erässä vaihdetaan pisteitä 7 pisteen välein ja pelataan 21 pisteeseen kahden pisteen erolla. Wilhelmina Prihti jatkaa. Lyhyt syöttö aivan siihen ala verkkonauhaan. 3-3. Tasaisissa merkeissä mennään. Jessu Openin naisten ensimmäistä välierää. Täällä on aika hyvin jo pääkatsomo täynnä ja tonne niin sanottuihin pikkukatsomoihin, asiantuntijakatsomoihin mahtuu vielä väkeä. Ja toki tonne rinteeseen kallioille mahtuu vaikka kuinka ja paljon. 4-3. Kyllä siinä nyt Wilhelmina näyttää, että lyönti on kova. Tässä vielä hidastuksena. Helppo nosto siihen ja Oonalta hyvä passi. Hieman levittää sinne laitaan ja mahtava kääntöpisto. Oona Ojala jatkaa syöttöjä. 4-3. Keskelle kenttää, mutta leijaa hieman pitkäksi. 4-4. Aika tasaisissa ja tunnustelevissa merkeissä tässä vielä mennään. Molemmat hakevat sitä pahaa syöttöä, mutta katsotaan kumpi se nyt sitten sieltä varsinaisesti löytää. Se on kentässä, se on ässä. Näyttää Jukka Hassinen järkähtämättömästi, se varmaankin pitäisi sanoa. Tässä nähdään uusintana vielä takakamerasta ja pallo tulee alas kuin kivi. Mutta valitettavasti aivan tuolta takaviivaa en mennä tuosta kuvakulmasta. Katja kuitenkin jatkaa syöttöjä, 5-4. Hieman helpompi syöttö tällä kertaa ja hieno nosto siinä Oonalta, mutta nyt karkaa. Wilhelmina lyönti pitkäksi aika semmoisesta täydellisestä paikasta hyökätä toisesta. 6-4 vaihdetaan puolia. Metsäkoivut ovat ottaneet tähän kahden pisteen eron, joka siis riittäisi, jos he pystyvät sen vain loppuun asti pitämään. Eli omalla vastaanottohyökkäyksellä niin he olisivat voittajia, jos pitäisivät sen. Mutta erä on vasta nuori. Remember all the words that you said. If the love was hurting, I'll be yours.
Ja nyt alkaa olla kaikki valmista, että peli jatkuu jälleen kerran. 6-4 johtaa siis tätä kolmatta erää. Metsäkoivun sisarukset Kate ja Tuuli. Eli heillä tässä on kiinnitys, pieni kiinnitys sinne finaalipaikkaan, mutta Oona Ojala ja Vilhelmina Prihti ovat varmasti eri mieltä. Siinä levitetään passia hienosti sinne laitaan ja Oona katkaisee sen ja lyö päin pakittavaa Katjaa. Hyvä passi Vilhelmina sinne tarjoille ja tässä, tässä nähdään uusintana vielä. Hyvin levittää passi. Oona tulee hieman keskemmälle, mitä tuo passi tulee, mutta saa vielä tuolla ulkokädellä sen tuosta napautettaan tuolle keskelle kenttää ja Katja on voimaton. Tällä kertaa 5-6. Katja taistelee hyvän noston siitä paikasta. Hieman tuommoinen kulkeva passi tuonne laitaan ja tällä kertaa se toimii ja Katja näkee ton kentän hyvin ja laittaa pallon viistoon. 7-5. Tuuli Metsäkoivu jatkaa syöttöä. Tässä nähdään vielä tuo Katjan hieno näkemys tuosta tilanteesta, että viistossa on tyhjää ja sinne se pallo myöskin jää. Erittäin hyvin lukee tuon haastavan tilanteen. Nyt hieman siinä Oonella on vaikeuksia nostossa ja tulee puolivillainen tuohon rajalle, joka Katja poimii. Ei pysty kuitenkaan tappamaan tuota jatkopalloa ja Vilhelmina saa vielä uuden paikan ja lähtee lyömään kovaa, mutta tällä kertaa tuo Hietsu Beach Volley merkkisen verkon ylänauha on liian ylhäällä tuohon lyöntiin. Tässä nähdään vielä uudestaan. Hieno passi Oona Ojalalta. Aivan marginaalisesti voisi tietysti olla leveämmälläkin, mutta lähes täydellinen passi. Ja kyllä siinä tällä kertaa Vilhelmina voi itseään syyttää tuossa tilanteessa. 8-5. Ero paisuu 3 pisteeseen. Tuuli Metsäkoivu syöttämässä. Oona Ojala tällä kertaa nelospuolella. Tulee aika puolivillainen tuonne viiston puolelle. Ja pallo hieman lähellä, mutta kyllä hienosti Tuuli näkee sen tilanteen, että nyt on kiire ennen kuin Vilhelmina saa nuo näppinsä tuohon pallon väliin ja poukkaa sen sinne nätisti rajalle. 9-5. Oi, siinä tarttui hieman pallo Katjan käsiin ja rinnuksiin kiinni ja ei meinaa lähteä millään irti ja tämä Jukka Hassinen joutuu viheltämään pois. Siinä Katja Metsäkoivu törmästä peluttaessa pikkusen pitkään hyvälle tuota palloa. 3 pistettä marginaalia. Mennään tästä. Viesti on muuttunut matkalla. Sekin on mahdollista. Oona Ojala syöttää. 6-9. Hyvä syöttö keskelle. Kyllä, ei. Se oli niin hyvä syöttö, että molempien piti melkein reagoida siihen. Se lähti tippumaan niin aggressiivisesti. Että. Tässä nähdään vielä uusintana, kuinka se tulee aivan siihen väliin ja tippuu. Että. Ehkä siinä nyt hieman tarkemmin vielä sovitaan, kumman se keskusta on, mutta kyllä tuo, jos samaan paikkaan pystyy syötön laittamaan, niin kyllä se on aina paha. Aivan erinomainen syöttö ja hyvä tulee seuraavalta, nousee kuitenkin Katjalta täydellisesti. Ja hyvin lukevat tuota Prihti Ojalan puolustuspeliä. Siinä aika paljon tilastollisesti tuommoista heittomerkkiä pelataan, mutta siitä huolimatta erittäin tarkkaa työskentelyä Katjalla tällä kertaa. Katja on hyvin nähnyt tuon viiston aina melkein tässä erässä etenkin hyvin. Ja tilanne on 10-7. Läksyt on luettu. Alamme nyt taas kerran kääntyä ratkaisemaan tätä ottelua. Oona Ojala vetää hieman pitkäksi. Aika hyvän näköinen lyönti, mutta ei se, siinä on kuitenkin semmoinen pieni kaari tuossakin lyönnissä, että se ei aivan niin kuin ole sellainen alaspäin lyönti. Täältä ei ole tsekki, mutta ei myöskään oikein semmoinen alaspäin lähtevä kova lyönti. Täältä näytti, että passi olisi ehkä ollut pikkasen irti tuossa tilanteesta, ihan päässyt optimikohdasta lyömään. Marginaalit on pieniä. 8-11. Vilhelmina Prihti. Katjalle mennään edelleen. Nyt tulee taas se viistoratkaisu, kun edelliset ovat jääneet sinne, mutta
ei osu kyllä nyt Vilhelmina lapaan nää toisesta hyökkäykset. Aika kovalla kaarella menee nämä lyönnit nyt tällä hetkellä pitkäksi. Nyt vaatii jo semmoista kunnon kirjaus meinaa tänään olla finaalissa. Joo, harmittava virhe siinä. Oonalta hieno pelitilanteen luku oli näkevinäni niin vielä Vilhelmiinalta viistomerkin tuossa torjunnassa, että ehkä yritti ottaa viistoa Oona tuplasi ja kävi hakemassa, mutta valitettava virhe tuohon paikkaan. Näitä ei montaa kyllä kestä. Se on aivan totta. Tuuli Metsäkoivu laittaa edelleen painetta sinne vastustajan puolelle ja Oona pommitetaan ja tällä kertaa se ihan rikkoontuu. Taitaa olla ensimmäisiä tommosia suoria oksia, mitä minä ainakaan muistan Oonalta. Joo. Mutta aika pahan paikkaan, 13-8. Kyllä tämä valitettavasti lopun alkua saattaa olla. Yleisö lähtee mukaan jo rytmikkääseen taputukseen ja Tuuli Metsäkoivu laittaa syötön liikkeelle. Aivan sinne takaviivan tuntumaan. Ja nyt alkaa olla kypsää kauraa. Oona tällä erää. 14-8. Ero on todella suuri, eli tässä on nyt 6 ottelupalloa Metsäkoivulla ja pyytävät yleisöä mukaan. Tuuli Metsäkoivu syöttää. Lähtee poukkaamaan sinne pitkään viistoon, ei jää. Katte toimittaa. Mutta ei siinä saada aivan palloa haltuun, vaan pallo hieman kimpoilee ja tällä kertaa sitä ei saada millään toimitettua verkon ylitse. Tässä nähdään nopeita tilanteita ja aivan ei onnistu nämä ratkaisut. Siinä joutuu hieman tuollaiseen kevätjuhlapyörähdykseen Katja turvautumaan. Ja eräjaottelupallo 9-14. Tuuli Metsäkoivu saa tällä kertaa syötön ja aika hyvä paikka, semmonen puolikova lyönti sinne viistoon. Ei tässä oikein hirveitä muukkuja nähty, mutta Metsäkoululla kyllä aika hyvässä kontrollissa. Oli hieno peli. Ensimmäisessä ja kolmannessa. Kyllä, erittäin hieno peli. Toinen erä oli hieman semmonen ohierä, mutta hyvin kokosivat itsensä ja ottivat tärkeän voiton, koska tosiaan Vilhelmina Prihti voittanut 2 edellistä kansallisen kiertueen turnausta. Toki on sanottava, että naisissahan meillä tietysti löytyy kansainvälisen tason pelaajia jonkin verran, jotka kerät noita KV-kisoja. Ja toki olisi ollut kiva heitäkin nähdä täällä, mutta osa valmistautuu EM-kisoihin ja osa sitten on tuota alemman tason FIVP-turnauksia kiertämässä, kuten Sinisalon sisarukset Iida ja Sara ja sitten Anna Rantala ja Annina Muukka. Mutta tämä ensimmäinen välierä saatiin taputeltua. Lopputulos on siis 2-1. Metsäkoivun sisarukset Tuuli ja Katja voittivat Vilhelmina Prihtinä Oona Ojalan.